Tänään ollaan Ilmatieteen laitoksella päiväkahvilla ja asialistalla on muun muassa Etelä-Manner. Mika Kalakoski, huomenta päivää. Huomenta. Olet Finarpin johtaja, eli Suomen Etelämannen logistiikan päällikkö. Voiko näin sanoa? Kyllä, juuri näin voi sanoa. Me normaalit ihmiset ollaan nyt kovasti kiinnoissaan siitä, että kevät on tulossa, mutta sä varmaankin olet edelleen syksyssä. Etelämantereella koittaa kohta pitkä talvi. No kyllä meillä retkikunta palasi 2 viikkoa sitten ennen tätä kaamosta ja talvea. Ja jännitetään, miten meidän uusi sääasema tulee selviytymään sitten tuosta pimeydestä ja riittääkö energia, pyöriikö meidän automaattiset mittauslaitteet, että talveen kohti mennään etelässä. Mitä Abualla tapahtuu talven aikana? Sielläkö se vaan värjöttelee miehettämättömänä kylmässä? Kyllä, juuri näin. Että siellä on meillä tällä hetkellä automaattisia mittauksia käynnissä. Automaattiset laitteet hoitaa datan keruun, mutta muuten siellä ei ole ketään paikalla. Millainen asema on Abua? Aboa on 80-luvun lopulla rakennettu tämmöinen kesäasema, Etelä-Mantereen miehittämätön kesäasema, jossa tehdään kampanjoita. Ja se antaa suojan henkilöille silloin, kun siellä on tämmöiset tutkimuskampanjat ja myös sitten huoltohenkilöstölle, joka hoitaa siellä erilaisia tehtäviä. Eli sen pääasiallinen tarkoitus on infrastruktuuri, jotta sillä alueella pystytään tekemään tutkimustyötä ja elämää. 21. helmikuuta 2014 kello on 22.37. Aurinko on laskenut noin tunti sitten. Se on tämmöisistä 20 senttiä eristetyistä konteista tehty tosiaan tämä Abuan päärakennus. Siinä on ulkona tämmöisiä tutkijoille ja lääkärille omia hyttejä. Päärakennuksessa meillä on kommunikaatiokeskus, missä on radio- ja satelliittiyhteydet ulkomaailmaan ja muille asemille. Siinä on generaattori, josta saadaan virtaa sitten tutkimuksiin ja lauhdelämmöllä lämmitettyä tämä asema. Eli elämä on aika yksinkertaista. Se voisi sanoa, että ne muistuttaa vaikka tämmöistä risteilijän karsittua hyttiä, tämä asuintilat. Että kun sinne menee, sinne viedään ne omat tavarat ja siellä on kaappia. Kaappia, tämmöinen hytin sänky ja pieni kirjoituspöytä, mutta kyllä se aika karu paikka asumiseen on, mutta hirveän viihtyisä kuitenkin. Minkä tyylisiä tutkimuksia siellä tehdään pääasiassa? Jäätä, ilmaa, mitataan, mitä muuta? Nyt tulevan kauden tai tässä tällä hetkellä käynnissä on aika pitkälti niin kuin Antarktiksen meteorologiaan liittyviä tutkimuksia, jotka on hyvin laajastikin, ei pelkästään Abualla, mutta muissakin osissa Etelä-Mannerta jatkuu. Meillä on siellä Etelä-Mantereen aerosoleja, jotka liittyy näihin kaukokulkeumaan ja myös sitten pysyväismittauksissa on seismometriä ja gravitaatiomittausten datankeruuta, lumen lämpötilaprofiileja lähialueella. Eli tämmöistä oikeastaan seuraa näitä tutkimuksen trendejä. Aivan. Kuinka Abua pitäisi vähän niin kuin parantaa, jos sitä haluttaisiin saada koko vuoden käytössä oleva asema? Onnistuisiko se helposti? No se asema on lähtökohtaisesti rakennettu niin hyvin, niin ankarin olosuhteisiin, että siellä pystyisi talvehtimaan väkeä, mutta sitten ihan tämmöisen psykososiaalisen viihtyvyyden vuoksi pitäisi saada pikkasen enemmän tietenkin tilaa, riippuu kuinka paljon siellä asuisi väkeä. Resursseja tarvittaisiin tietenkin polttoainetta, eli se on tällä hetkellä sen verran polttoainetta, että siellä pystyisi olemaan vuoden, mutta siellä on niin kuin tavallaan reservi on sitä varten, että siellä pystytään sitten tekemään useina vuosina tutkimuksia, mutta tämmöinen niin kuin raskas kuljetus ja myös sitten tietenkin muonitus, eli lähinnä tämmöiseen niin kuin infrastruktuuriin elämiseen. Ehkä viihtyvyyden kannalta niin kiinteä satelliittilinkki, jossa internetin käyttö olisi mahdollista, niin olisi tärkeä. Mutta se on jo haastavampi, koska ollaan sen verran etelässä, että nämä normaalit meriradijärjestelmän systeemit ei toimi täydellisesti. Onko koskaan harkittu vakavasti sitä, että sinne lähdettäisiin miehistö nyt tämän koko talven ajaksi? No tästä vakavuuden arviointi on aika hankalaa, mutta
kyllä myös tämmöisillä pienillä asemilla on talvehtinut väkeä. Joo. Norjan Troll-asema, joka oli pienempi kuin Aboa aikoinaan, niin siellä ensimmäiset talvehtimiset jo tehtiin tuossa 1999-2000 pienellä porukalla ja muuten, että teoriassa kyllä se on mahdollista, mutta... Olisiko siitä mitään iloa itse asiassa? No sanoisin, että tämä kansainvälinen yhteistyö on niin tärkeää ja on jo tämmöisiä asemia ja mahdollisuuksia, eli esimerkiksi jos ajattelen talvehtimista, niin itse lähtisin suosittelemaan sitä, että toimittaisiin vaikka saksalaisella Neumayer asemalla, joka on siinä meidän lähellä. Niin. Eli niin kuin suuria merkittäviä eroja tällä sijainnilla ei olisi. Ja tärkeää on, että meillä nykyäänkin tutkijoita käy toisten valtioiden laivoilla ja asemilla. Niin jo järjestelyjen ja turvallisuuden, ihan kustannusten aivan takia tämmöinen kansainvälinen operaatio olisi ehkä viisaampaa. Sanoit, että Aboa perustettiin 80-luvun lopussa. Ja sen jälkeen sitten on käytännössä joka vuosi ollut suomalainen retkikunta siellä paikan päällä tekemässä tutkimuksiaan. Ja Aboa on paranneltu ja kehitetty ja laajennettu. Mitkä tulevaisuuden suunnitelmat sen varalle on? Kuinka Aboa kehittyy tästä eteenpäin? No jossain määrin tarvitaan tiloja lisää. Lähinnä kalustosuojia korjataan. Siellä on tuhoutuneita rakennuksia, joita korjataan. Myös sitten jossain määrin myös sellaista tutkimustilaa, missä pystytään käsittelemään esimerkiksi näytteet jo paikan päällä tai tekemään joitain laboratoriotutkimuksia jo paikan päällä, jolloin tämmöiset logistiset ongelmat, mitä liittyy kuljetuksiin, niin pystytään välttämään. Mutta se riippuu aina siitä tutkimuksen suunnasta, miten nämä nelivuotiskauden tutkimukset suuntautuu, mutta niin kuin semmoista perusasiat pysyy tietenkin samana, että riippumatta alasta, niin jokainen tutkija syö ja haluaa nukkuakin jonkun verran. Mennään konkreettiselle tasolle. Millaiset ovat Etelämantereen olosuhteet silloin, kun ne ovat oikein hyvät, eli nyt kesän aikaan, eli siis Suomen talven aikaan? No, jos ajattelisi, millaista se on parhaimmillaan vaikka tammikuun toisella viikolla, aurinko saattaa paistaa pilvettömältä taivaalta, on aivan tyyni keli ja siinä Aboan terassilla seisoo kahvikuppi kädessä, eikä välttämättä tarvitse edes fleece-takkia tai sen vetoketju on auki ja säteilylämpö lämmittää niin kovasti, että siinä pihassa virtaa sitten puroja ja se moreeni on muuttunut semmoiseksi mutavelliksi melkein, että silloin siellä on todella, todella mukavaa. Entä sitten, kun ei ole mukavaa? Siinä vaiheessa niin yleensä tuulen nopeudet on 45 metriä sekunnissa, reilusti yli tämmöisen kotimaisen hirmumyrskyn. Näkyvyys on täysin nolla. Liikkuminen on vaarallista. Jos asema-alueella liikkuu ja jossain pettää joku hihna, niin tynnyreitä voi lähteä lentoon. Myös pystyssä pysyminen on äärimmäisen vaikeaa ja vaara eksyä jo aseman pihapiirissä, niin on todellinen, niin silloin se ei ole kauhean mukavaa ja meteli on hirvittävä siinä. Kuinka monta kertaa itse olet ollut Aboalla? Olen ollut Suomen retkikunnissa 12 kertaa eri mittaisia jaksoja. Onko kertaakaan käynyt niin, että olet pelännyt jopa siellä ollessa? No, sanotaan, ei nyt täyttä pakokauhua ole koskaan syntynyt, mutta kyllä semmoinen pieni terve pelko on hyvä olla aina, kun liikkuu noin vaativissa olosuhteissa, koska se sitten vähän suojeleekin ja pitää sen vauhdin hiljaisempana, ettei rupea tekemään mitään typeryyksiä. Tänä vuonna et kuitenkaan ollut siellä matkalla, vaan siellä oli muut tällä kertaa keikalla. Ja oliko niin, että he ovat tällä hetkellä purkamassa varusteita tuolla alalla? Kyllä. Petri ja meidän retkikunnan johtaja Hanna kollegani niin ovat tuossa meidän varastossa ja palasivat kaksi viikkoa sitten. Kyllä, totta kai. Lähdetään katsomaan. Käydään. Siellä ollaan siis työn toimessa. Mitä kaikkea tässä teillä on? No, tässä puretaan näitä jonkun retkikunnan palauttamia tavaroita, eli varusteita, mitä täältä on lainattu ihmisille, kun on lähtenyt reissuun. Lähinnä oman laitoksen väkeä. No kyllä siinä tarvitaan moninkertaiset vaatetukset ja lämpimät alusvaatteet ensinnäkin ja sitten tuulen kestävää vaatetusta. Ja viimeisenä meillä on ollut untuva puku, housut ja takki. Jos joutuessa oikeasti seisoskelee kylmässä, niin eihän niistä töitä voi paljon tehdä enää. Tässä on ihan Gore-Tex-vaatteita.
Sitten meillä on nyt ollut kokeilussa tämmöisiä paksumpia haalareita. Tämä on ilmeisesti ollut jollakin laivaporukalla, kun meiltä varustetaan sellaisiakin retkikuntia, jotka on eri valtioiden laivoissa tuolla jäissä kulkee, niin pitää olla heillekin erityyppistä asusta sitten, että paksua haalaria ja kumi- tai muovikenkeä, mikä kestää vettä ja näin poispäin. Tässä on aika moneen lähtöön niin kuin näitä varusteita. Tässä on makupussi, jota on tämmöinen niin kuin tuplapussi. Tämä on niin kuin tosi lämmin sitten. Eikä tuosta puuttuu se toinen osa vielä, vai onko ne kaksi? Joo, nämä molemmat on tässä, joo. Just. Tarvittaessa, jos tuntuu liian kuumalle, niin voi ottaa toisen pois. Jääraudat on myös. Eli joskus sitten liikutaan vähän semmoisilla vaarallisimmalla alueella ehkä, tai ei niin tarkkaan tiedetä, että mitä siellä lumen alla sitten on. Niin tämä kuuluu meidän ihan vakiovarustukseen, että on valjaat, jääraudat, sitten on jääruuveja ja sitten aina on tietenkin köysi mukana kanssa. Eli jos jotain sattuu. Joo, me lennettiin ihan vuorokoneella Münchenin kautta Kapkaupunkiin ja siellä oltiin muutama päivä. Siellä odotellaan semmoista ikkunaa, eli se on aikataulutettu se mannerten välinen lento Etelämantereelle siten, että siinä on muutama päivä aikaa. Et sitä ei ole tarkkaan kerrota, että ennen kuin siellä perillä, että minä päivänä lennetään. Riippuen siitä sikäläisestä säästä, eli se on aistinvarainen lento tai laskeutuminen siellä alas se iso Iljusin kuljetuskone, millä kuljetaan, niin hattua pitää nostaa. Sieltä sitten jatkettiin heti, me lennettiin Trollin asemalle, eli norjalaisten Troll-asemalle. Siellä on toinen pyöräkenttä, mihin pääsee laskeutumaan, ja toinen on Venäjän asemalla. Mutta Troll on auki keskellä talvea myöskin, kun se on vuoristossa ja se on vähän korkeammalla ja jäässä. No sitten sieltä lennettiin saman tien Saksan asemalle. Sinne oli meille tullut kontti laivalla ja otettiin sieltä rahtia koneeseen niin paljon kuin se veti ja kaksi henkeä jäi sinne. Ja seuraavana päivänä he tuli perässä ja toivat loput rahdit. Ja asema ylös, siinä meni pari päivää. Rakennettiin uusi sähköasema sinne, kokonaan autonominen sähköjärjestelmä sille, eli isot akustot, aurinkopaneelisto, tuulimylly ja näin poispäin. Sitten rakennettiin tämä polttokontti, mikä vietiin viime vuonna sinne niin sen paikalleen. Eli tämmöinen jätteen polttolaitos, mikä kovassa kuumuudessa polttaa sitten jätettä. Ja tähän me on saatu ympäristöviranomaisen lupa. Muutenhan siellä on avotulenteko kielletty. Aina ihmiset ajattelee, että Etelämanner on niin kuin ekstreemi paikka, niin kuin se oikeasti onkin. Niin kuinka usein siellä tulee sellainen ajatus, että wow, täällä mä nyt oikeasti olen ja tämä on niin kuin Etelämanner, jonka päällä seisotaan? Vai onko se vaan työntekoa? No, mulla ainakin aika useasti tulee se wow, koska onhan se maisema tosi hieno. Et aamulla kun herää ja lähtee vaikka lenkille, niin et jes. Että on tää siistiä kuitenkin, vaikka tässä niinku arki pyörii, mutta siellä on semmoinen rauha. Mä tykkään siitä. Joo, varmaan jos rauhaa etsii, niin Etelämanner on kaikkein paras paikka. Se on tosiaan näin, että se normaali työskentely ei ole mitään ihme ekstremeä siellä. Joo. Kuitenkaan se on puuduttavaa, raskasta, yksitoikkoista työtä. Samat naamat joka aamu pöydässä ja samat jutut, mutta nyt oli kyllä tosi hyvin meni niin kuin se puoli, että naurua riitti ja loppu. Sitten viimeinen rutistus. Näin, se Etelämantereesta tällä kerralla. Ja sitten tulemme tänne pohjoiselle pallon puolelle. Ja täällä odotteleekin jo Kaimani Jari Haapala. Heipä. Moi, moi. Tässä on kahta vähän niin kuin eri
aikakautta. Arandan, alkuperäisen Aranda-laivan ruori ja uusi poiju. Miksi nämä ovat tässä? No, tämä ruori kertoo meidän historiaa. Arktista tutkimusta ollaan tehty jo, suomalaiset on tehnyt aika kauan aikaa. Eli ensimmäisen kerran tehtiin havaintotoimintaa vuonna 1957, oli kansainvälinen polaarivuosi. Siihen aikaan niin ainoa tapa saada havaintoja Arktikalta oli mennä laivalla sinne. Ja tosiaan Aranda teki sen matkan huippuvuorten ympäristöön. Nykypäivänä... Ja kyseessä oli alkuperäinen Aranda, ei tämä, joka nykyisin. Joo, kyllä. Ja tosiaan niin nykypäivänä niin havaintoja saadaan paljon muutenkin kuin pelkästään, ei tarvitse itse mennä. Eli satelliittien kautta voidaan saada hyvää tietoa jään paksuudesta, jään peittävyydestä, jään liikkeestä ja niin edelleen. Suurin ongelmahan satelliiteissa on, että ne näkee vain pintakerroksen. Eihän ole kuin mikään signaali tunkeudu sitä pintakerrosta syvemmälle. Miten me sitten pystytään niin kuin automaattisesti havainnoimaan merta? Se on ollut semmoinen pitkäaikainen kysymys, koska laivat on kalliita ja eikä ne ole vain yhdellä paikallaan. Nyt me ollaan kehitetty tämmöinen poiju, argopoiju. Joo. Ja tosiaan, että tämä on tämmöinen auto, tämä on niin kuin oikeastaan voi sanoa, että pienoisrobotti. Tämä on meren pinnalla, silloin kun se on meren pinnalla, se on satelliittiyhteyden kautta. Täällä voidaan antaa käskyjä. Voidaan kertoa täällä, että mihin syvyyteen se sukeltaa. Sitten se sukeltaa vaikka 200 metrin syvyyteen tai 2000 metrin syvyyteen, jopa 4000 metrin syvyyteen. Ja siinä sukeltaessa tekee profiilin, mittaa lämpötilaa, suolaisuutta, happipitoisuutta, sameutta ja jotain biogeokemiallisia suureita pystyy mittaamaan. Eli tämä pystyy sukeltamaan ja tulemaan takaisin pinnalle. Kyllä, jo. Kuinka pitkän aikaa tällainen pystyy olemaan niin kuin autonomisesti meressä? 3 vuotta. Eli nämä on tosiaan, se riippuu aika pitkälti siitä, mikä se on se sukellussykli. Joo. Esimerkiksi Itämerellä me käytetään näitä kerran vuorokaudessa. Ne sukeltaa kerran vuorokaudessa vaikka 200 metrin syvyyteen ja sitten tulee pintaan. Valtamerillä usein pidetään semmoista, sukellussykli on ehkä 7 päivää, jolloin ne kestää taas kauemmin aikaa. Eli mistä tämä saa muuten energiansa? Tässä on paristot, alkaaliparistot. Että, okay. Että se on, ja se kestää 3 vuotta? Kyllä. Ja tosiaan, että se ei tarvitse. Tässä on semmoinen niin kuin pieni pumppusysteemi, se ehkä kuluttaa sitä kaikki eniten. Eli on mäntä, joka pitää puristaa, että sen oma ominaispaino muuttuu, niin silloin se vajoaa johonkin tietylle syvyydelle. Ja sitä se automaattisesti driftaa siellä jossain kilometrin syvyydellä. Mitä osia tässä? Siinä näkyy kaikennäköistä kivaa. Tämä on varmaan antenni siinä, mutta mitä muuta? No sitten täällä on nyt näitä antureita. Siinä on niin kuin, koska tosiaan tämä kun menee syvemmälle, niin silloin se vesi kiertää tässä ympärissä. Tuolla sisällä on sitten johtokyky. Johtokyky kertoo suolaisuudesta. Ja sitten on lämpötila, anturi, paineanturi. Ja sitten täällä alhaalla oli sameusanturi, eli mittaa meriveden sameutta. Kuinka paljon tällaisia poijuja tällä hetkellä on meressä? No, missä merissä? Onko niitä ympäri maapalloa? Tämä on kehitetty erityisesti valtameriolosuhteisiin ja valtamerien havainnointiin. Tällä hetkellä on noin 3500 aktiivista poijua. Ja eli tosiaan suurimmat maat, jotka tekee tätä toimintaa, on Euroopassa, Ranska, Englanti, Saksa, Yhdysvallat, Kanada, Japani. Ja Suomi varmaankin lähettää enemmän näitä poijuja tänne Itämerelle. No, tämä on ihan niin kuin uusi aluevaltaus. Mekin aloitettiin tämä työ esimerkiksi Grönlannin merellä. Okay. Eli Grönlannin meren tutkimuksen tarpeisiin oli ensimmäiset poijut hankittiin. Mutta sitten huomattiin, että tämä myös soveltuu Itämerelle. Miten tällainen toimii jääolosuhteissa? Tietenkään jään päälle se ei pääse niin kuin kipuamaan sieltä, jos se on 80 metrin syvyydessä ja tulee ylöspäin ja kolahtaa jäähän. Joo, näitä on olemassa vielä sellaisia, tämä varsinainen poju, tämä ei ole semmoinen, mutta on olemassa semmoisia pojuja, missä on sitten pieni semmoinen algoritmi, joka katsoo, että onko jäätä vai ei. Että se voidaan, niin kuin, silloin se pysyy siellä syvyydessä niin kauan aikaa, kun se huomaa, että ei olisi jäätä. Järkevää. Joo, mutta Arktikassa on tehdään sillä tavalla, että voidaan ankkuroida jäähän. Eli että kun jäähän on kuin kiveä, että siihen voidaan, niin kun tehdään, siinä on pintapoiju, porataan reikä, jolloin sitten tämä poiju niin laskeutuu alaspäin
sitä jäästä ja tulee koko ajan sitten takaspäin. Että se profiloi siitä jääkannesta alaspäin ja sitten liikkuu sen jään mukana. Kyllä, kyllä. Varmaankin teidän kannalta on kiinnostavaa se, että pystytään yhdistämään tietoa näistä poijuista mereltä ylhäältä avaruudesta satelliiteista saataviin tietoihin. Joo. Ja mallit. Niin. Eli numerinen malli. Numerisella mallilla, vähän niin kuin sääennusten malli, että meillä on merimalli, samanlainen merimalli. Me voidaan laskea meriveden virtauksia, me voidaan laskea lämpötilaa ja suolaisuutta, jääolosuhteita. Mutta nehän mallit ei ole täydellisiä. Mm. Eli silloin on havaintotieto, satelliittitieto, sitten on argopojujen tieto, assimiloidaan niihin malleihin. Niin silloin saadaan niin kuin täydellinen kattava kuva lämpötilasta, suolaisuudesta, virtauksista, yleensä energiasta, mikä on merissä. Mitä kaikkea pohjoisista merialueista pystytään näistä tiedoista tutkimaan? Siis melkein kaikkea käytännössä. Melkein kaikkea, mutta siis kaikkein tärkeintä on, että meidän pitää tutkia se, että miten meret muuttuu. Mm-hmm. Me pitää havainnoida, miten meret muuttuu, mitkä ne syyt ja mekanismit, minkä takia se muuttuu. Eli ensimmäinen kysymys vaikka jääolosuhteet, se on, että me niin kuin nähdään, että jääolosuhteet on muuttunut. Mm-hmm. Sitten sen jälkeen me ruvetaan pilkkomaan sitä osin, että onko se muuttunut sen takia, että ilman lämmennyt. Onko se muuttunut sen takia, että vaikka merivirtaukset on muuttuneet ja meri sulattaa enemmän jäätä. Onko se muuttunut sen takia, että jäässä on enemmän jotain aineksia, jotain mustaa hiiltä, nokeaa, että se sulaa enemmän. Onko se muuttunut sen takia, että pilvisyys on muuttunut. Tällä hetkellä on niin monta eri tekijää, jotka voi aiheuttaa niitä muutoksia ja aiheuttaakin. Eli semmoista niin kuin, ei voida sanoa, että yhtä syytä, minkä takia ne muutokset olisi aiheuttunut. Aivan. Yksi kiinnostava asia tietysti tällä hetkellä on jään määrän väheneminen, joo, jäätiköiden pieneneminen. Etelässä joo, näin ei joo, ole niinkään paljon tapahtunut joo, kuin pohjoisessa, missä se on hyvinkin drastista joo, ollut tämä jään määrän väheneminen. Osaatko sanoa, kiitos pohjujen ja satelliittien, mistä se johtuu? No oikeastaan se aika paljon myös johtuu siitä maantieteellisestä. Jos mä ajatellaan, että Antarktihan on kuin manner navan ympärillä ja meret on siinä ympärillä. Niin jäät liikkuu hyvin, pystyy vapaasti liikkumaan poispäin niin kuin se napa-alueelta kohti niin kuin keskileveysasteita aivan, ja sulaa. Arktinen aluehan on välimeri, se on suljettu meri. Että se on pieni kannas on siellä Beringin salmessa, niin kuin Tyynenmeren ja Arkkan välillä. Ja sitten on vähän isompi kannas on Grönlannin ja Huippuvuorten välillä, on Framin salmi. Kaikki jää, mikä syntyy Arktikassa, niin on itse asiassa paljon vanhempaa kuin Antarktikalla. Se kiertää siellä sisällä, jolloin ne muutokset, mitä me nyt nähdään, on kertoo enemmänkin sitä hyvin suuresta muutoksesta. Sanotaan, että ehkä pieni muutos ilman kiertoliikkeessä, lämpötilassa ja muissa vaikuttaa hyvin merkittävästi niin muutoksen jääoloissa Arktikassa. Ensi kuun alussa täällä Helsingissä pohditaan hieman tarkemminkin näitä asioita. Tänne kokoontuu kokonainen kansainvälinen joukko. Kuinka paljon teitä oikein tuleekaan tähän pohjoisen alueen havaintokonferenssiin? Mikä sen virallinen nimi muuten? Se on ASSV, Arctic Science Summit Week. Ja sitten on seuraava kokous, on International Arctic Observation Summit. Paljonko tänne tulee väkeä ympäri maailman pohtimaan poijuja ja satelliitteja? Yli 300. Että se on niin kuin, se on kokous, joka kokoaa kaikista maista ihmiset, jotka on vastuussa havaintotoimisesta Arktikassa. Mm-hmm. Siinä pyritään koordinoimaan tätä touhua, pyritään niin kuin löytämään synergioita eri maiden ja eri ohjelmien välillä. Esimerkiksi vaikka ESAn ja NASAn ja JAXAn, siis japanilaisten avaruustutkimuksen välillä. Mutta se sisältää kaiken. Se ei pelkästään sisällä tätä niin kuin sanotaan, geofysiikkaa, eli jos puhutaan niin kuin meren tutkimuksesta tai jään ja lumen tutkimuksesta, ilmakehän tutkimuksesta. Siinä on myös niin kuin ympäristötieteet mukana, siinä on myös niin kuin laivateollisuus mukana ja muuta. Tämä sattuu juuri samoihin aikoihin, kun ESA on laukaisemassa seuraavaa kiinnostavaa satelliittia tältä
tästä kannasta katsottuna Sentinel-1-satelliitti pitäisi, oliko se nyt tämän maaliskuun viimeisenä päivänä laukaista avaruuteen. Mitä iloa siitä satelliitista? Tai kysytään ensin, että mikä ihme se satelliitti oikein on? Miksi Sentinel-1 on niin kiinnostava? No siis se on niin kuin jatkoa tälle Envisatille. Eli se on satelliitti. Meille tietysti merentutkijoille on tärkeää, että siinä on tämmöinen SAR-tutka, joka kuvaa jääpeitettä. Eli voidaan saada hyvin tarkkaa tietoa jääolosuhteista. Se on meille tärkeää ihan niin kuin talvimerenkulun kannalta. Kaikki meidän niin kuin jääkartat, mitä tuotetaan ja sitä kautta kaikki jäämurta ja operaatiot perustuu tämän tyyppiseen työhön. Sekä Itämerellä että Arktikalla. Mutta siellä tietysti se on yksi sovellutus, mutta siellä on paljon muitakin sitten tämmöisiä käytännön sovellutuksia. Ilmastosovellutuksiin se on tärkeää, koska se kuvaa, se on pitkäaikainen jatkumo. Tämä Sentinelhän ei ole niin kuin mikään uuden tyyppinen avaus. Että tämän tyyppisiä tutkasatelliitteja on ollut aikaisemmin. On ollut tämä Envisat ja sitä ennen oli ERS-1 ja ERS-2. Eli tätä tutkatietoa on olemassa 1980-luvun alusta saakka. Kyllä. Joo. Tietysti tekniikka tulee vaan paremmaksi. Joo. Ja nyt sen sijaan, että lähetettäisiin isoa satelliittia, niin kuin Envisat, lähetetään monia pieniä satelliitteja. Kyllä. Sitten se on se Sentinel 2 ja Sentinel 3 on siinä perässä. Että. Aivan. Joo. Eli täälläkin te odotatte nyt innolla sitten maaliskuun viimeistä päivää. Kyllä. Ja sitten toisaalta, jos ajatellaan niin kuin ihan niin kuin veronmaksajien rahoja, niin Sentinel-satelliitit, ESAn satelliitteja, jolloin me ja yleensä nyt uusi politiikka ESAlla on, että kaikki pystyy käyttämään niitä datoja ilmatteeksi. Mm-hmm. Sitten on olemassa tämmöisiä niin kuin vastaavia satelliitteja, kanadalaisten radarsat, italialaisten kosmoskaimit, jotka on maksullisia. Ne perustuu siihen, että käyttäjät maksaa. Ja itse asiassa, jos miettii näitä satelliittien hintoja, 150-200 miljoonaa euroa, niin kyllä yksittäiset kuvat on aika kalliita. Eli siinä suhteessa niin kuin tämä on sanotaan, hyötylaatusuhde on hyvä. Saako muuten netistä vapaasti mistään näiden poijujen tietoja? Kyllä. Jos katsoja esimerkiksi haluaa katsoa, että miltä tilanne näyttää, mistä niitä saa? Varmaan kannattaa googlata semmoista sanaa kuin argo, poijut, tai sitten koriolis. Se on semmoinen. Mä en muista tarkkaan, mikä sen nimi on, mutta se on Koriolis. Koriolis ja arkopoijut. Joo, kyllä. Ja siellä löytyy niin kuin nämä Itämeren poijut ja koko valtameret. Siellä voi klikata. Siellä on interaktiivinen kartta, josta voi klikata sitten, että mistä on kiinnostunut. Hienoa. Joo. Kiitoksia.